Suomalainen jääkiekkolegenda Matti Mölli-Keinonen on kuollut. Hän kuoli 80-vuotiaana pitkän sairauden uuvuttamana. Keinonen muistetaan taitavana ja juonikkaana pelaajana, mutta myös suurena persoonana. Matti Keinosen nimi on piirtynyt ikuisesti suomalaisen jääkiekon ja maamme urheilun historiaan. Hän oli suurelle yleisölle tuttavallisesti Mölli-Keinonen. Mölli oli aikansa todellinen huippupelaaja, taitoniekka ja luistimilla sulavaliikkeinen nopea pelaaja. Mölli-Keinosen piruetit olivat maan kuulut missä päin tahansa. Hän oli oman aikansa tähti ja kaukalotaiteilija numero yksi, jonka nimi tunnetaan yli sukupolvien. Siis monta kertaa se houkutteli, pakit niin kuin taklaa häntä sinne lähelle laitaa esimerkiksi, niin se pyörähti sieltä niin kuin saippua pala, plups, äkkiä se olikin pakin selän takana jo menossa, että sen juuri tämmöinen reaktiokyky, vahvat jalat ja sitten se, että sillä pysyi vielä kiekko hallussa siinä, niin se oli sitä taitoa. Sillain parina Marjamäen Pekan kanssa oltiin ihmeissään aina, että millä Mölli hoidetaan. Se vaatii omat temppunsa. Rauman Lukon kasvatti teki Leijonissa upean uran. 9 MM-kisat ja 2 olympiakisat. Keinosen uran yksi kohokohdista oli Tampereen MM-kisat vuonna 1965. 2 maalia Ruotsin verkkoon oli aikansa suuri urheiluteko. Mölli-Keinonen oli kaukalossa persoona, jonka velmuilu ja tuttu virnistys eivät jääneet vastustajilta huomaamatta. Ei sen parempaa pelikaveria voi olla, aina luotettava, aina hyvällä päällä. Lähinnä muistot on hyvänä ihmisenä, hyvänä kaverina ja ennen kaikkea nopeana luistelijana, jos ollaan niin kuin laissa vielä. Matti Mölli-Keinonen oli tähti, jolla oli vientiä myös TV:n viihdeohjelmiin. Keinosen persoona oli yksi tärkeä vetovoimatekijä, kun jääkiekko teki nousuaan entistä suositummaksi lajiksi 6- ja 70-luvun taitteessa. Tässä roolissa Matti Keinonen oli yksi avainhahmoista. Lisää suru-uutisia. Formula 1:n William Stallin perustaja ja pitkäaikainen tallipäällikkö Sir Frank Williams on kuollut. Talli voitti Williamsin aikana 9 valmistajien ja 7 kuljettajien maailmanmestaruutta. Yksi niistä oli Keke Rosbergin mestaruus vuonna 1982. Sir Frank Williams oli kuollessaan 79-vuotias.